Saatte venata nyt siinä. Mä hain vähän kahvia lisää tähän lisukkeeksi kahvia, niin mä tuun ihan just takaisin. Mä hain vaan kahvin tähän nyt, niin Mun täytyis nyt, venatkaa hetki, mun on pakko hakea sakset tai jotkut. Venatkaa hetki, pakko hakea sakset. Venatkaa se hetki, kun saadaan tänne vähän valoa taas kansalle, jotka pimeydessä vaeltaa. Niin tulen, haen ne kahvit, kun ei kaikkia saa kerralla käsiin. Venatkaa sitä nyt siinä, kun mun täytyy käydä niistään nenää. On pakko niistä, ei tästä tuu. Ai niin, mä hain yhden jutun. Mä tuun ihan just takaisin. Piti ottaa yksi juttu. Tai otan sen nyt sitten saman tien. Ja tulenkin takaisin. Venat. Joo, mä tuun takaisin ihan justiin sen takia. Tuun ihan just takaisin. Näin, nyt mä tulin takaisin. No niin. Joo, ai niin. Mä unohdin ottaa sen pussukan mukaan. Mä haen sen nyt äkkiä. Mä unohdin sen ottaa, niin mä haen sen nopeasti. Venatkaas hetki, kun mä tuulen hakemaan yhden muovipussukan. Tullaan. Täältä tullaan. Noniin. Mä käyn kattoon. Joo. Mä en muistanut. Venatkaa hetki. Venatkaa. Mä käyn sen hakemassa. Mä tuun ihan just takaisin. Venatkaa hetki. Venatkaa hetki. Mä tuun takaisin. Täällä ollaan. Joo, venatkaas hetki. Mä näytän yhden jutun. Venatkaa, mä tuun ihan just takaisin. Tuun ihan just takaisin. Venatkaa hetki, mä käyn hakeen mun kahvit ja noin, niin tulen takaisin ihan just. Tullaan. Täältä tullaan. Ja tullaan. Joo, venatkaa, mä käyn hakeen vettä ja katsotaan nyt sitten. Mä laitan tätä, katsotaan sitten, kun te kattelette, niin tää videokin tulee. Mä otan vähän vettä. No niin. Joo. Venatkaa nyt hetki vaan sitten siinä. No niin. Joo, nyt mä tuun ihan just takaisin kohta, mä otan vähän vettä. Otan vähän vettä nytten. Takaisin tultiin. Noniin. Joo, tämmöstä. Joo, hyvää huomenta kaikille ja mä otan kahvit tästä. Venatkaa hetki. Venatkaa hetki, tulen ihan justiin. Venatkaa hetkisen. Tossa. Tuun ihan kohta takaisin. Juu, mä tuun ihan just takaisin. Venatkaas hetki, kun mä tarkistan. Joo, venatkaas hetki, mä käyn tosta ovella. Lääkärin vastaanotolle. Mut venatkaa hetki, mä tuun ihan just takaisin. Tulen takaisin. Tulen ihan justiin takaisin. Venatkaa hetki.